12, Verstappen 12. Fisikellalla on jotain ongelmia, hän on pudonnut nyt sijaluvulle 13. On myöskin tässä kuvissa näin. Fisikella tulee siihen ja perässä Nicolas Kiisa, eli Fisikellan vauhti hyytyy. Äskeinen kierros on peräti 14 sekuntia hitaampi kuin kilpailun kärjessä ajavan Juan Pablo Montoyan. Eikä Fisikella siinä Verstappenia paljon estele, kun Verstappen painaa sisäkautta ohitse Eddie Jordan.